uutiset alkaa. Me. Hyvää päivää. Minä olen Pirjo-Liisa ja tänään puhumme kiusaamisesta. Meillä on myös täällä vieraana Sara, 12 vuotta, Helmikankaan koulusta. Kiusaaminen on kuitenkin valitettavan yleistä esimerkiksi kouluissa. Myös Sara on joutunut kiusaamisen kohteeksi. Onneksi kiusaaminen saatiin loppumaan. Katsotaan muutama videopätkä siitä Saran elämästä kiusattuna. Au! Siitä sai! Onneksi ei mennyt kirjat rikki. Hei, Bella! Sun mun, anna takaisin! En anna! Annat! Anna takas! Oikeesti. Ei oo totta. Pitäisikö mun kertaa opettaa? Ei, en mä kerro, se on Ilma-Jorma. Mutta silti mä kerron. Kyllä mä kerron sille. Kaverin kengällä. Anna se sille takas. Okei. Hei. Joo, kyllä. Ilma-Jorma. Kyllä. Nähdään sitten. Joo. Oota heki. Mitä nyt? Hei, mulla on nyt tässä puhelu kesken. Mulla olisi yksi tärkeä asia vaan. Hei, nythän nopeasti. Ei nyt, kun mulla on tässä nyt puhelu kesken. Näethän sä. Noniin, hei nytten. Hei hei. Mene nyt siitä. Niin. Joo. No, nähdään sitten. Heippa. Noniin. Missä sinä olet? Hei! Menitkö sinä jo? Kai se on mentävä perään. Joo, kyllä. Eikä, sä taas. Miksi sä oot aina täällä? Sä oot niin ärsyttävää. Siis sä ite kiusaat mua. Sä oot ärsyttävää. Ite oot. Enkä ole. Mitä täällä tapahtuu? Ei mitään. Voi sinua raukkaa. Otas tuosta tuo laukka. Ja sinä! Oi että, mihin ne mun lasit meni? Se oli hyvin tehty sulle. Tässähän ne. Missä se Irvan laukku on? Hirveästi. Voiaks olla ystäviä? Mä oon pahoillani niin mua kiusannut, kun mulla ei vaan oo ollut yhtään ystävää. No ja sit enää kiusaa mua ja annat mun hengen takas. Okei. Okay. Eihän ne klipit ihan kivoja ollut, mutta onneksi ne päätty mukavasti. Mutta meillä on myös täällä vielä haastattelussa Saran kaveri Fanni. Hei. Ja hänen entinen kiusaajansa Bella. Tervetuloa teillekin. Sara, eihän se ollut ihan kivaa, kun kiusattiin. No ei, mutta onneksi saatiin loppumaan. Niin. Millaista sun mielestä Fanni oli, kun kaveria koko ajan kiusattiin? No tuntui ikävältä, kun ei voinut tehdä mitään vieressä tavallaan. Tai ei uskaltanut, ja kyllähän sitä kävi sääliksi. Niin. No Bella, minkälaista oli olla kiusaaja? No ei se ollut kyllä yhtään kivaa. Mm. Joo, ja muistakaa, kiusaajat on yleisesti semmosia, jotka hakee huomiota, niillä on joku huonosti tai niillä on vaikka kavereita. Mutta tällaista tällä kertaa. Ja nähdään ensi kerralla. Heippa!